Olen Jenna Lampinen ja olen Tarvalassa opiskellut agrologiksi. Mä olen maatilan tyttöjä ja sitten nykyisin mä työskentelen FAPAn jalostusasiantuntijana. No, maatilan tyttönä mä oon aina tiennyt aika pitkälle jo, että mikä musta tulee isona. Ja mulla oli kaksi ammattivaihtoehtoa, agrologi ja eläinlääkäri. Ja agrologiksi sen takia mieluummin, koska siellä on paljon laajempi se pohja, mihin kaikkeen voi suuntautua. Tarvalassa on tosi erinomaiset opettajat. Niillä on tosi hyvä tyyli opettaa. Siellä mennään hyvin tietoperusteista, mutta sitten pääsee myös tekemään käytännössä asioita. Ja mun mielestä Tarvaala on tosi hyvä oppimisympäristönä, koska se on hyvin tämmöinen maalaismainen kaupunki, missä opiskellaan. Agrologiopinnot sopii kaikille, jotka haluaa tietää ja työskennellä jollain lailla maa- tai metsätalousalalla tai joka liittyy jotenkin biotalouteen.